Noniin, morjesta, morjesta. Moro, moro. Porin mestari tuli tänne taas vaihteeksi kylään, niin lähdetään vähän jumppaileen perinteiseen meininkiin ja tramppaparkkiin heittää vähän settiä ja vähän jotain Game of Trumpaa ja mitä ikinä keksitäänkään siellä sitten. Let's go, niin kuin perinteisesti aina sanotaan. Pistetään banaania poskeen. Ja ei västää, niin kun mennään pomppimaan. Kyllä. Viisi minuuttia pompittu ja aivan loppu. No niin, haluan aina palaa. No ne. Oi, siin. Äijä sai vauhtia sinne. No niin, olisiko sitten valmista aloittaa Game of Trumpa? Kyllä, voitais ottaa. Alright. Pelin säännöt seuraavanlaiset. Eli aina jos ei pysty tekemään sitä temppua, mitä kaveri näyttää, saa yhden kirjaimen. Se kummalle tulee ensimmäisenä Trumpa täyteen, eli Trump, 5 kirjainta, niin se häviää sen peli. Ja 2 kertaa saa yrittää per temppu. Ja sitten jos ei itse onnistu omassa tempussa, niin sitten saa myös kirjaimen, eikö siellä? Kyllä. Näin. Ja voi myös suoraan ottaa kirjaimen ilman, että lähtee yrittämään. Joo. KPS, kumpi aloittaa? Otetaan. Onko? Kivi, paperi, sakset. Mikä toi on? Kynä. Nyt tuli. Mä nyt hävitä. Joo. Yksi yritys. Oi, oi, oi. No mitä sulla olisi sitten seuraavaksi mielessä? Tupla frontti ja trampalla. Älä viiti. Wow. Allu halus selkeästi meikäläiselle kirjaimen. Älä telo itseäsi sentään. En mä ehkä paljon. Vähän vaan. Lähellä olin. Vähän jäi vajaaksi. Kirjain meikälle. Oi. Oi, oi, oi. Lähdetään kokeilemaan 540 fronttia. Tuolta kierro. Ei se nyt lähten. Oi oi oi. Oi oi oi. Pakki. Ei voi tehdä tollasta mitään. Se oli ainoa mitä mä osaan. Ei nyt sit ihan oikeesti. Pakki ja tuplafrontti. Pakki ja tuplafrontti. Eikä. Waa, waa, waa. Vitsi. Tekis mieli yrittää, mutta ehkä mä otan kirjaimen tästä. Mä en halua teloa itteen. Eli TRA molemmilla nyt vai? Joo. Tää tilannetta. Kyllä. No, meikällä on seuraava temppu mielessä. Ja. Oi,
Eli sieltä seinältä alas selälleen tohon trampalle ja takas seinää pitkin kaksi kertaa. Tää on enemmän uskalluksesta kiinni kuin taidosta. Ja sit kaksi kertaa. Yksi. Oi. Hyvä. Hienosti pudottauduit. Noniin. Se lähti hyvin seinää kohti. Mä en tiedä mitä siinä tapahtuu. Joo. Toinen yritys. Yksi. Ai. Pienestä jäi kiinni. Vitsi, pienestä jäi kiinni. Sut löytyy T, R, A ja M. Joo. Juh. Vielä on yhtä kirjainta vaille. No niin, Allu, nyt ei kannata löysäillä enää. Ei. Wow, sieltä se tuli. Ai. Ei auta kuin yrittää. Eli piu ja sitten piu. Pikku keräilyt välissä ja sitten. Ei tää niin vakavaa, ei tää oo kuin Game of Trampa. Nyrkkipainiks menee illalla. Nyrkkipainiks menee. Let's go. Joo, toi edellinen pellehyppy vois mennä kyllä suoraan hauskoihin kotivideoihin. Se oli kyllä huvittava. Oi. Hyvältä näyttää. Sieltä tuli mullekin M-kirjain. Se on viimeistä viedään. Let's go. Oh, come on! Joo, videotarkastuksen jälkeen niin sanotaan näin, että jos ei muuta, niin ainakin se perseelleen hyppäämiskriteeri täyttyi molemmilla. Ei mitään, sitten mennään jatkoajalle. Otetaan KPS, kumpi saa päättää viimeisen jatkoajan tempun. No. Kivi, paperi, sakset. Haa! Kama! Okei, let's go, sit mennä. Tuottaa noin. Mulla on yksi S hihassa vielä, niin katsotaan mitä Allu tuumaa siihen. Taitaa tulla lentävä turkulainen seuraavaksi. No. Siinä on porilainen ihmeissä. Siinä. Oi, vitsi, ei ollut stikki. Loistaa. Lasketaaks toi? No ei se nyt ihan tikki ollut, kyllä. No mun sukkaluisi. No, se ei ollut tikki. Okei, no askelia ei saattaa. Joo. Nyt on lentävä porilainen. Ah, come on! Vitsi, mennäänkö me jatkoajalle? Ehkä siinä joutuu menemään. No niin, nyt Allu näytä semmonen temppu, millä tää peli ratkee. Pitäisikö mun kokea semmoista, mitä mä en välttämättä ehkä osaa? No anna mennä, nyt kaikki peli vaan. Tupla pulli varmaan. Okei, se taisi olla liian helppo. Mitä? Taisi ollakin liian helppo, mä vähän epäröin itseäni, mutta kyllä se meni sieltä. Ai. Tää taisi olla Samin loppu. Oi. No, kokeillaan, ei se auta. Niin. Vitsi! Vielä jäi puoli kierrosta pyörimättä ja pystyy. Toinen yri. Oi. Hetkonen, ei se kyllä ollut. Se oli pulli. Se oli pelkkä pulli. Jep. Come on! Kuismeitin nyssi kävi. Oli kova kisa. Onnittelut voittajalle. Kiitos. Ei auta. Oli mahtava haastaa äijä. Parempi vei voito, ei voi mitään. Samilla oli aika tiukkoja temppuja muutenkin. kyllä tämmönen porilainen vähän joutui jänistämään. Erilaisia temppuja, ei tiukkoja vaan erilaisia. No semmosia. Kyllä. Ei mitään. Onnittelut voittajalle. Kiitos. Mitäs sit palauttavat kebabit? Palauttavat kebabit kebab ranuilla on meikäläisen suosikki ja semmonen lähti tänään mukaan. Kyllä. Tai lähtee. Kyllä. Ei ole vielä tullut. Palauttavat kebabit, eli palautetaan itsemme siihen kuntoon, mitä me oltiin ennen treeniä. Näinpä. Oi voi.